haastattelu kohde ystäväseni Ronja. Mitkä fiilikset urheilusuorituksen jälkeen? Hyvät. Kiva. Mikä on päällimmäisenä mielessä? Se, että kunto pysyy hyvänä ja rytmi oli iloinen ja Oon itsekin ja samaa mieltä. aurinko paistoi. Että Se on tosi tärkeää munkin mielestä. No, mites Jaanalla on sujunut täällä keittiön puolella? Ihan mukavasti. Oli rauhallista, mutta nyt alkoi hurja hulina, että ihan kiva, että porukkaa on paljon. No niin. Sä suosi vaikka kuinka. Ja kivasti pääsi porukkaan mukaan. Mikä fiilis sulle jäi? Ihan mahtava. Mitkä fiilikset päivän jälkeen? No ihan supermakea fiiliksi. Ollut tosi hauskaa. Mikä oli päällimmäisenä? Se, että meitä oli niin paljon ja kaikki oli iloisia. Yes, kiva, kun sain tulla tähän tehtävään, mitä sä lauloit mulle. Ei, mutta ihaninta oli, että sä tulit. Totta kai. Yes. Näihin kuvia tunnelmiin. Peace.